Morjesta. Tapahtumasta selvittiin kotia, mutta ei ihan ilman vahinkoa kumminkaan. Eikö tää on nyt tämmönen soikee halkeama tässä tuulilasissa koko matkalla. Ja se vissiin sai lähtönsä täältä. Tai ainakin siltä äkkiseltään näytti. Mutta siihen yhtäkkiä räpsytti vaan tommonen pallohalkeama kesken soittelu. Mehän mittailtiin paineita ja siinä on se deathmatchikin enemmän, mutta ne kyllä kesti, mutta musiikkia ei enää kestänytkään. Että semmoista. Niin, ja sitten tämän jälkeen meni tankokin vielä poikki. Eli tuo lasi alkoi elämään täältä kohtaa, tai tuo auton korikin alkoi elämään ihan huomattavastikin enemmän. En tiedä mikä sen teki sitten, mutta varmaan tää lasi jotenkin menetti sen jäykkyytensä. Niin se tästä alkaa antaa periksi ja se jotenkin niinku väänti tankoa niinku tänne eteenpäin jotenkin kummasti. Se alkoi niinku vääntelehti tää tanko niinku näin. Tässä. Ja sitten joku 5 biisiä kerkisin soittaa ja sitten meni tanko poikki. No, mä teen suoraan tähän järeimmän tangon seuraavaksi. Mutta ihan ekana pitäisi selvittää tuo tuilasi-ongelma, että minkä takia tuo tuilasi petti. Sehän täältä jostain alkoi elämään tuolta yllättävänkin paljon jo viime tapahtumassa. Että oiskohan sieltä sitten joku pettänyt tuolta keskeltä. Niin että tuo halkemakin nyt menee jostain tuolta. Mutta pitää nyt tuo lasi tosta irrottaa ja tutkia, että mikä ihme siellä sitten on. Että mitä siellä on tapahtunut. Mutta juu, semmonen reilu 162 desibeliä. Täältä niinku lähti pihalle ja musiikiltakin soittiin yli 161 desibeliä. Että ei nyt ihan huono tulos ollut kumminkaan se. Se deathmatchia mä soitin, mutta se oli vaan 99 sekunnia, mutta kumminkin niin 158,5 jotain sitä luokkaa se oli. Mutta varaa olisi kyllä ollut huomattavasti kovempaankin tulokseen tietenkin. Kun oli se aika huomattavasti vähemmän kuin se 5 minuuttia, mihinkä mä olin valmistautunut. Mutta juu, katsotaan mitä nyt tästä jatketaan. Tää tanko nyt täältä ainakin lähtee pois. Tällä nyt ei mitään tee täällä enää. Mä teen varmaan samanlaisen, mutta M20 kierretangosta seuraavaksi sitten niin. Pitää nyt tutkailla. En mä M16 enää tässä pidä, kun se on tänä vuonna katkenut toista kertaa nyt jo niin. Tää ei oo järkevää enää tuota korjata. Sitä vaan enemmän haittaa kuin hyötyä. Joo, sitten pitäisi tuo tuilasikin irrottaa ja pitäisi katsoa mikä siellä on. Ja tehdä jotain vahvistuksia sinne tuilasi alle, että ei tuo kori pysty elämään sitä niin paljon. Mutta joo, katsellaan sitä nyt tässä joskus myöhemmin. Morjens!